Mikä on oikea vastaus? Mikä se nyt voisi olla? Ihan oikeesti ihmiset, käyttäkää niin kuin nyt, antakaa aivojen raksuttaa ja poimikaa sieltä jotain hirveän niin kuin syviä loukkoja, mihin niitä kaikkia ajatuksia koko elämäsi aikana on mennyt. Ja miettikää, että kyllä sä oot tän kuullut joskus. Sä et välttämättä heti muista, mikä se on se oikea sana, mutta kyllä se jostain kun sä kaivat sen, niin se tulee sieltä. Niin. Joku oli veikannut, onko se mummokalsarit vai mitä siinä nyt luki? Eihän mummokalsarit, herra jestas, voi olla vanhin voit. Siis, voi hyvänen aika teidän kanssanne. Tässä on 4 kappaletta vääriä vastauksia, joita on nyt tullut tänä yönä myöskin. Tissi, maito, pyijy, Juliette, mömmö. En tiedä sitten, mitä ihmettä teillä nyt oikeasti, rakkaat ihmiset, liikkuu siellä päässä, mutta siis niin kun tissimaito nyt ei todellakaan ole mikään vanhin voitehista. Eihän siinä nyt olisi mitään järkeä. Ei myöskään Juliette, en tiedä, se on varmasti jonkun nimi. Ja mikä se oli, mömmö? No, mikä mömmö? Tää on Nestemäistä tää oikea vastaus, niin mitä se on? Ei mömmö oo mikään niinku juttu, se on vaan jotain sama kuin mönjä tai joku. Se ei niinku tarkoita mitään, että se on vaan jotain. Käärmesalva. Ei semmoista ole olemassakaan tietääkseni kuin käärmesalva. Siis sen mä tiedän, että tiikerisalva on vai mikä se on. Ja se on sitä, mitä haistellaan silleen, että nenä aukee. Joku on veikannut sitten tämmöistä niinku eritettä, jota tulee miehestä aina tietyn aktin jälkeen, mutta sekään ei ole oikea vastaus, vaikka sitäkin kyllä käytetään jossain ihan oikeastikin tietyissä tilanteissa. Eli näin. Mut siitä ei sen enempää. 17103 nyt vaan tulemaan niitä viestejä. Eli se oikea vastaus. Kirjoittakaa vain se oikea vastaus. Se yksi sana siihen viestiin. Lionel Messi. Siis ensinnäkin rakkaat ihmiset, siis se oikea vastaus on 1 sana. Ei 2 sanaa. Ja jos tuo oli jonkun nimi, niin se ei ainakaan ole oikea vastaus. Ei kukaan ihminen ole vanhin voitehista. No mönjä sitten. No ei se oo se mönjäkään. Siis se ei oo mömmö, eikä mönjä, eikä mikään mössö. Siis ei tommonen voi olla mikään vanhin voitehista, hei. Ihan oikeesti. Älä huuda mulle, joku laittaa siellä. No eihän mä sulle huuda. Mä oon vaan vihanen teille, kun te ette nyt oikeestikaan ole tosissaan tämän pelin kanssa, kun se oikea vastaus pitää laittaa tänne, jos te haluatte 15 € voittaa. Lähettäkää se viesti siis numeroon 17103. Ja sieltä sitten tulee finaaliohjeet. Pallivaha. Joo, Pallivahahan on tämmönen niin kuin paikka Turussa, josta meidän ohjelman poika Tonykin on kotoisin, sieltä Pallivahasta. Mutta tai ainakin se näyttää mun mielestä ihan Pallivahalta, mutta tosiaan hän on asunut Pallivahassa Karvataskun kadulla. Avantouinti, no sehän taas vilkastuttaa verenkiertoa tosi paljon ja on muuten hyvä elimistölle, mutta ei se kyllä vanhin voitehista nyt oo, koska eihän avantouinti oo minkään voidemainen tai mikään tämmönen, tiedättekö, että eikä se uintikaan ole niin kuin nestemäistä, että kyllähän se on se, mihin mennään uimaan, niin sehän tietty on, mutta hei, joku on veikannut perää. Ei, mitä nyt ikinä tarkoitetaan tällä perällä, mitä on veikattu, niin perä kyllä ei siis ole oikea vastaus, eikä se nyt mitenkään ole kyllä sinne päinkään. Siis teillä on kyllä niin mielenkiintoisia vastausvaihtoehtoja, että edes minä en niinku unissani keksisi tollaisia vastausvaihtoehtoja tänne. Mutta joku on laittanut viestin, että olen hyvän näköinen, koska en pullistele lihaksilla. En mä tiedä, onko täällä joku juontaja, joka pullistelee lihaksilla, koska täällä ei kyllä oo yhtään lihaksikasta juontajaa. Okei, siis joku on nyt laittanut taas semmoisen viestin tänne, että sitä oikeesti voi taas ääneen täällä sanoa, että sitä ei voi julkaista täällä ruudussa, mutta se nyt liittyy jotenkin perään ja johonkin reikiin, en tiedä. Mut kiitos tuostakin viestistä. Niin kuin aikaisemmin mainitsin, voithan sinä laittaa ihan minkä viestin tahansa ja siis jos on julkaisukelvollinen, niin se luultavasti näkyy täällä ruudussa, että jee. Mut kyllä se tästä lähtee. Mitä stand-up-komediaa? No älä muuta sanoa, kyllä tää on semmoista stand-upia täällä kuule lavalla, että muthan on palkattu tonne siis niinku stand-up-koomikoksi. Tää peli on tässä vaan niinku tämmönen niinku tavallaan
kulissijuttu tässä näin. Että tää on niinku mun stand-up show. Toivottavasti olette nauttinut. Krypää! Siinä taitaa olla kirjoitusvirhe, onko siinä Y ja R mennyt kenties väärinpäin, mutta ei, sekään ei ole oikea vastaus. Peppuvoide on kuule monenlaisia voiteita nyt tänään veikattu, että olisi vanhin voitehista. Että on ollut rasvaa ja pikiöljyä, tervaa, kuule kaiken näköistä peppuvoidetta, mutta ei ole mikään niistä oikea vastaus. Nestemäistä se kyllä on. Ripuli, se ei ole oikein. Siis kuka ihme haluaisi käyttää ripulia niinku voiteena? Herra jesta sentään teidän juttuja. Te olette kyllä ihan ootte kyllä nyt hako teillä. Eli älä missään tapauksessa ole looseri, vaan ole sankari. Retrokiisseli, mitä ikinä tarkoittaa, onko se 80-luvun kiisseli sitten joku tietynlainen, en tiedä, mutta siis ei kyllä kiisseli eikä retrokiisseli eikä mikään muukaan tämmönen ole oikea vastaus, koska kiisselihän on vähän niinku kiisselimäistä, se ei ole niinku nestemäistä. Joten nyt ei mitään muuta kuin oikein paljon kiitoksia tästä yöstä, nähdään taas hyvää yötä ja jatkakaa pelaamista. Moida!